Uutisista hyvää iltaa. Ruotsissa pääministeri Ulf Kristersson on kutsunut kaikkien valtiopäiväpuolueiden johtajat maan turvallisuusneuvoston tapaamiseen. Tarkoituksena on etsiä yhdessä ratkaisuja kärjistyneeseen jengiväkivaltaan. Ruotsin katujengit ovat viime päivinä nousseet Suomessakin keskusteluun Helsinkiin levinneen huumekaupan vuoksi. Tukholmalainen Rinkebyn lähiö tunnetaan monen pahamaineisen katujengin syntysijana. Sieltä lähteneet ongelmat ovat levinneet muualle Ruotsiin. Paikalliset tietävät kertoa, että itse Rinkebyssä tilanne ei ole enää niin paha kuin vielä joitain vuosia sitten. Här i Rinkeby som jag ser det nu så tycker jag det är ganska lugnt. Alltså det är inte så att man går ut här och oj vad rädd jag är. Så är det inte. Men hela den här situationen är som ett ganska blött täcke över hela samhället. Givetvis mer resurser till skolan, till föreningslivet, social verksamhet. Det skulle också vara väldigt bra. Så hårdare tag och resurser till förebyggande. Det var en snabb sammanfattning. Jengiväkivalta on levinnyt Rinkebystä eri puolille Tukholmaa sekä Uppsalaan. Ruotsin poliisi myöntää, että tilanne ei ole tällä hetkellä sen hallinnassa. Vi ser också att man utnyttjar barn som utförare. Vi har alltså 14-åringar som är inblandade i mord. Valtiojohto etsii kuumeisesti ratkaisuja väkivallan kierteeseen. Puoluejohtajat kokoustavat ensi viikolla Ruotsin turvallisuusneuvostossa. Siellä suunnitellaan vuosiksi eteenpäin jengirikollisuuden torjuntaa. Keskeinen työkalu on kameravalvonta. Hallitus haluaa nostaa poliisin valvontakameroiden määrää 2500. Kameroiden määrä siis 5-kertaistuisi. Mukaan tulisi kasvojen tunnistusta ja rekisterikilpien automaattiskannausta. Kiire ratkaisuille on kova, mutta lakimuutokset etenevät hitaasti. Uusi laki kameravalvonnasta saataisiin voimaan aikaisintaan ensi vuoden huhtikuussa. Otetaan lähetykseen mukaan Tukholmasta kirjeenvaihtajamme Pirjo Auvinen. Kävit Pirjo iltapäivällä Rinkebyssä, joka on pahamaineisen Dödspatrullen jengin kotilähiö. Millainen tunnelma siellä oli? No, tunnelma oli sikäli mielenkiintoinen, niin kuin tuossa edellä kuultiin, että siellä monet rinkkebyläiset sanoivat, että siellä tilanne on parempi kuin aikaisemmin. Ja yksi syy tietenkin voi olla siinä, että tämän Dödspatrullet-jengetin tai sen jengin päätekijöitä monet ovat kuolleet tai ovat sitten vangittuina. Yksi syy voi olla sitten se, että siellä on erittäin hankala haastatella ihmisiä. Rinkkebyläiset enimmäkseen kieltäytyvät haastatteluista joko sen takia, että ovat erittäin ärsyntyneitä siitä, että Rinkebyyn tullaan aina vain silloin, kun on kyse ongelmista. Yksi syy voi olla myös sitten se, että siellä ollaan ihan oikeasti peloissaan, koska tuttavapiirissä voi olla näitä jengeihin kuuluvia tai jollakin muulla tavalla tulilinjalle joutuvia. Tapasit Rinkebyssä poliisipäällikön, tapasit paikallisia asukkaita. Millaisiin toimiin heidän mielestään pitäisi tarttua? No, tuolla Rinkebyssä ne, jotka antautuivat juttelemaan, niin sanoivat ihan suoraan, että ei tässä pelkästään millään armeijan kadulle tulolla. Ei se auta. Tässä eivät auta pelkästään kovat rangaistukset. Niitäkin tarvitaan, mutta tarvitaan näitä niin sanottuja pehmeämpiä keinoja. Eli tarvitaan satsauksia juuri niin kuin edellä kuultiin, kouluun, vapaa-ajan harrastuksiin, yhdistystoimintaan, kaiken kaikkiaan tällaisen sosiaaliseen yhdessäoloon. Ja mielenkiintoista oli se, kun tapasin tuon poliisipäällikkö Kari Götbladin, niin hän kertoi, että yksi ongelma, mikä on nyt aivan keskeinen, on se, että kun koulussa ammattilaiset, opettajat ja sosiaalityöntekijät havaitsevat, että lapsi tarvitsee tukea, niin näistä perheistä puolet kieltäytyy siitä. Eli he kieltävät lapsiltaan tämän tuen, ja sitä pidetään nyt todella suurena ongelmana. Kiitoksia Pirjo Tukholmaan, ja aihe se puhuttaa myös meillä täällä Suomessa. Oikeusministeri Leena Meri pitää tietoja Ruotsin jengiväkivallasta järkyttävinä, mutta ei yllättävinä. Meren mukaan Suomessa vastaavaa kehitystä pitää torjua sekä pehmein että kovin ottein. Hallitus kaavailee muun muassa ampuma-aserikosten rangaistusten kiristämistä. Oikeusministeri muistuttaa myös perheiden vastuusta.
Lisäksi Tanskassahan on myös sellaisia malleja, että vanhempia vastuutetaan enemmän. Siellä saattaa menettää jopa kaupungin vuokra-asunnon, mikäli ei puutu nuortensa toimintaan. Kyllä tähän pitää saada niin kuin vanhemmat ja yhteiskunta mukaan. Ei tätä nyt yksin rikosoikeudellisen lainsäädännöllä ratkaista, mutta kyllä siellä pitää rangaistuksia kiristää. Siellä ampuma-aseen rikollisuudesta meillä on kirjauksia ja vielä esimerkiksi nöyryytyksen lisääminen koventamisperusteisiin. Ja kyllä siellä on niin kuin tehtävää meillä